Drug Lab. Se kuulostaa hyvältä. Menee koko ajan parempaa. Keksin uskontoa sitten huumeita. Intelligence recently managed to locate the primary operations facility of one of the biggest Colombian drug czars. Puhun matalalla äänellä, koska haluan olla tosi kovalla. To their main production, packaging and shipping center. The drug cartel has been tipped off that we're coming and are expecting us. Eikö se ole vähän vaarallista lentää näin lähellä? Bad news. Knowing that, they've captured two political hostages. Spider team, reach the tehdä compound. Noin. Find and secure the packages, eliminate any opposition, destroy all drug production equipment. Keep your eyes open on this one, gentlemen. These guys will not be playing around. Mitä tapahtuu? Aloitetaan täältä näin. Joo, mä en jostain sitä pystynyt ampumaan. Joku mä paindannu mouse ykkösen nyt johonkin. Miksi toi on mennyt returniin? Miksi? Keep it the mouse ykkönen. Apply, noin. No oikein nyt se ampuu. Okei, ihan läheltä toi haulikko tekee ihan höpöä vahinkoa, mut se on niinku vaan muutama metri. Kivasti eteen, riippumatta siitä, missä piippua. Täytyy kyllä rakastaa niitä CS 1.6-valoja. Streamin laatu vähän dippaa tässä seuraavaksi, mutta noin periaatteessa niin ei pitäisi vaikuttaa. Onko tää vähän parempi? Kupista näistä on itse uusi sitten. Tarkkuuskivääri. Tätä taitaa olla vähän parempi haulikko, minkä mä nyt sain. Pelin kehittäjät ei totesi, että lisää snipuudu.
La Materia Explosiva. Kuulostaa tosi hauskalta. Valaistaan toi paikka. Miksi mä valaisin itteni myöskin? Ah, siellä omia. Bomb this equipment, soldier. Selvä. Eli toinen, etsit toinen reitti. Blowtorcheria. Slave-niminen lukko valmistaja. Tässä on askari. Tässä ei ole taskaria. Otan sen, missä on taskari. Ah, nyt mä painoin vahingossa F7, mikä on lataa peli, eikä F6. Tää on muuten oikeesti hitaampi. Laukaus, yksi kuollut. Tää on aika muuten nopee tämä haulikko, mut toisaalta mä taisin just ampua kaikki haulit pois sen. Joo joo. No, nyt painetaan oikeeta nappia. Niin kuin olin sanomassa. Tää lyhyempi haulikko, niin... Tässä on lamppu. No. Pienen sählingin jälkeen olemme takaisin. Veres Gringo. No lo sé, no lo sé. Sigo buscando. I have a surprise for you. But you won't like it. Jaha. Uutta lyijynlennättäjä tarvittiinkin. Tää on jostain... Ahaa, singosta päähän. Oi. Onko täällä gringo? No lo sé, no lo sé.
Sigo buscando. I have a surprise for you, but you won't like it. Un intruso, por aquí. TMP, Steer TMP mukaan tohon noin tallentaan peli. Okei, nyt sitten niinku... Mitä ei granaatti... ratkaisis? No, tehtävä suoritettu. No, mä tapoin jo kaikki täältä näin. Ainakin melkein. Rejää tehtävä, räjäytä kaikki. Lisää räjäytettävää. Jee! Yeah. Ääni tässä pelissä ei ammuttu ilman tätä kiikaritähtäintä tarkkuuskiväärillä. Ei kyllä uudemmassa kaverisessa hirveesti ammuskella. Täällä on taas painopaperia. Hirveä kasa aseita taas mukana. Ei ole haulikko ladattu. Aloittelijavirhe. Miesten vessa. Tuo näyttää niin semmoiselta, että kohta tulee joku seinästä läpi. Ei kun se on se oma. Sorry. Räyttä. Cover me while I get this door open. Okay. Time to enter. One more door to unlock. Están atacando el campamento. Tuossa oli lääket. Uranat naamaani.
Noi. Sitten paukutellaan. Älä räjäytä yhtään punaista tynnyriä. Sitten. Mitäs tuhoamme seuraavaksi? Let's move. Mihin suun nää pitää? Joo, okei. Okay. Voitko siirtyä? Sai me pimeesi jotain luettavaa kaverilla. Joo. Mulla on koko porukka remmissä. Joo, nää piti viedä tähän. Noin. CNC, this is Spider Team. We have the package and are ready for evac. Roger, Spider Team. Dust off is inbound. Jee. Nyt pääsee pelaamaan Minecraft UHC:ta ja tämä on niin cool. Siinä on rakennus välissä. Mission successful. Hyvä homma. Joo. Tämmöset Counter-Strikeit. Täällä on muita pelaajia kyllä nyt tällä hetkellä pittileirillä, että niin mietin minkälainen toi striimin taso on, mutta ainakin täällä puolella näyttäisi olevan vielä ihan ok. No niin, sillä aikaa poliisin yksiköt. Verdant. Nää saksalaisia. Okei, korkkari Saksaa. All right, people, you know the drill. Everybody get in position. Okay. Wait for my go. You hit the lead. Calder hits the rear. On my signal. Almost there. Stay sharp, people. Now! Hit them now! Hit them! Here they go! No se meni kaakkoon välittömästi tää. Assault team, you heard the man. They're splitting up. You're with me? Marco, stay up here and keep those bastards pinned down. You take the point. Tiin tappiotakin näköjään tossa. Jeskin. I'll catch up with you at the extraction point. Huoti liiviin vaan sateli. Kaveri ei tee mitään muuta kuin on saanut. Se on loukannut sormensa, niin se ei luultavasti etene sen takia. Veristä buranaa. Joo, tää on itse asiassa Counter-Strike. Condition Zero Deleted Scenes. Mä vedän striimiä, joten nyt tällä hetkellä striimaa. Joo, mä testaan tätä striimiä tässä samalla, niin kuin on.
Tulee luotiliivit. Kaveri omisti kahdet luotiliivit. Time is running out. Nää kuulostaa kaikki arskalta. Kokeile vielä tuota hyppyä, että oli luotiliivit, mä haluan ne. Jos tästä näin niin kun sais tonne liidettyä, niin niin sanotusti, niin noin, onnistuhan se. Hyvä. Sitten, mä oon ihan hukassa taas minne piti mennä. Ei tänne. Haavoittunut kaveri on kadonnut. Tänne, tässä oli portti. Passarilasi tai joku semmoinen vastaava. Thanks for the cover. We'll meet you at the extraction point. On se passarilas. Amerikkalaisia terroristeja. Se on hyvä, kun ammutaan useammasta suunnasta yhtä aikaa. Tietysti tuohon ei olisi varmaan tarvinnut jäädä mättä. Ei. Oletan, että tuonne pitäisi pyrkiä. Toisaalta tää taitaa olla ihan luonnollinen reitti myöskin. Jos pääsee hyppäämään. Eikö tästä nyt pääse? Ei tästä varmaan sitten pääse. Kiinni. Ei onnistu tähän näin. Ei. Tuonne rumman näköinen portti, siitä ei pääse. Täällä joku nappi, mikä avaa tämän. Tässä suunnittelun kannalta, niin tää pitäisi näyttää nyt sen suunnan, mihin niinku ollaan menossa. Tosta pitää mennä. Ja nyt mä kekkasin. Pitää kävellä näitä tasanteita pitkin. Jos ei yliastu, niin se on helpompaa varmaan tästä. Noin. Täältä. Näin ympärin. Ja sitten lyömään haulikko. Sarjatulihaulikko oli ihan kiva kyllä, mutta joo, tää on se sarjatulihaulikko. Tässä on myöskin lamppu. Tää on hidas. Jopas ne tulee nyt päälle kuin yleinen syyttäjä.
Okei, pysytään steurissa. Ammutaan vaikka kertalaukauksia. Se haulikko on kyllä hyvin. Se on niin hidas. Ääni vaan menee tuota pistoolilla yritti ampua. On viemäreissä, kivaa. Ja pauke jatkuu. Nää käy kun Counter-Strikeen ajatellaan, että hei, mitäs jos me tehtäis poteilla yksin pelikampanja? Tää on se väijytyspaikka sitten. Ja se collision boxi oli taas tossa kuorma-autossa sillä, että ensimmäiset laukaukset otti siihen kiinni. Vararengas. Mistä tuolla joku yritti lasettaa? Se oli käsikranaatti. No movement in this sector. Check your sights. Jaha, minut valaistiin. They'll be sorry they mess with us, sir. 15 kutia jäljellä. Miks tää hidastui yhtäkkiä? Aa niin jo. Aa, tarkkuuskiväri sai. Takaa tulee koko ajan porukkaa kans. Onks tää Venetsia vai mikä paikka tää nyt oli sitten olevinaan? Coming for you. Coming for you. Nostat pääs, niin... Autsch.
Epäilen, että mun pitäis heittää tää jostain sisään. Lass sie hier nicht reinkommen. Ja että sisään. Haltet sie auf. Stay cool. Nyt tosta ei pääse mihinkään. Nyt joku ongelma, mikä mun pitää ratkaista. Selkeesti. Haltet sie auf! Tää nyt varmaan räiskimällä ihan. Uudestaan. Blöp. Joo, ei. Haltet sie auf! Is point of entry secure? Over. Ei ihan vielä. Granaatteja tässä on valtavasti. Ah, tossa on reikä. Oikeella oli kas. Tuolla juoksi joku. Kumpikaan ei osu toisiinsa. Noniin, jos nyt emme tappaisi itseämme. Mulla on jotain sulle. Noin, nyt se onnistuu. Voisin niinkin sanoa. Kyllä kiitos. Virallinen kutsu oli ihan kivaa. Hirveä terroristikaupunki. Niin. Mennään sitten. Hyvä homma. Mission successful. Okei. Mä aion seuraavaksi katsoa streamin tietoja. Thin Ice. Päästäänkö johonkin kylmään paikkaan? Jääkaappi. SS Glider. Arctic Ocean. Voi ku kiva. Icebreaker of Death.
No niin, siinä oli Condition Zero. Mä katson seuraavaksi tota striimitietoja. Onko tää niinku onnistunut tällä nettiyhteydellä nyt täältä näin. Mutta että pitileiristä tosiaan niinku kannattaa vilkaista. Jos ei ole riparia käynyt, niin tänne vielä pääsee mukavasti mukaan niinku erilaisia pelejä pelataan porukalla. Mä kokeilin tätä striimiä nyt sitten tässä näin. Katsoa miten on onnistunut. Mutta ei muuta kuin mä päätän lähetyksen täältä tällä kertaa. Täältä päättyy näin. Ja tosiaan niin kun katsotaan niin kun mitä jatkossa. Tää viikonloppu mulla menee täällä nakissa. Ensi viikolla ehkä päästään sellainen niin kun normaalin aikataulun. Morjens.